No moikkas Toto. Mistäs kirjasta meidän on tarkoitus jutella? No, ehkä siitä Onnelista ja Annelista. Niin, eli mikä se oli? Onnelin ja Annelin talo, oliko se semmonen? Okei. Mitäs me luettiin se? No, he sai talon. Niin, me kuunneltiin äänikirjana, eikö kuunneltu? Joo, ja mitäs siinä sitten tapahtui? No kaikkea. Mihin me taas jäätiin? Me jäätiin siihen, että mitäs Onneli ja Anneli talokirjassa tapahtui? Ne sai jo oman talon ja ne oli synttärit, ne kävi kylässä ja sitten ne sai rahaa, jolla ne osti sen talon. Ja Oliko se joku jännäkin kohta, mikä se oli? no, Kävikö siellä joku rosvo? joo. Joo, semmosia kaikki. Ja kirjassa jotain, mistä sä tykkäsit, et mistä sä tykkäsit siinä? No tietysti kaikesta. Kaikesta! Oliko se niin hyvä kirja? Joo. Niistä kaikista äänikirjoista mä pidin niinku kaikista kohdista. Okei. No oliko siinä Onneli ja Annelin talokirjassa joku semmoinen, mistä sä et tykännyt? No ei. Ei mitään semmoista. Et ihan pelkkää kivaa. Joo. Okei. Hyvä juttu. Kuunnellaanko me jatkossakin äänikirjoja? Joo. Mitäs me kuunnellaan? No me kuunnellaan Yhä Muum ja se Näkymätön lapsi. Näkymätön lapsi, niin. Tehdäänkö me siitäkin sitten video? Joo. Nähdään sitten ensi kertaa. Heippa!